nyt kun me ollaan saatu koko uusi Vito-mallisto, meillä on siis just lanseerattu uusi 4x4 malli ja muutenkin Vito-malli, meidän V-sarja, uusi Sprinteri on kohtalaisen uusi, meillä on Citani ja niiden kautta puhutaan TCOsta, Total Cost of Owner, eli elinkaarikustannukset. Eli nimenomaan puhutaan siitä, että mitä tämä on auton kuluttaa silloin, kun sä omistat auton ja mikä on sun omistamisen aikaiset kulutukset siellä. Eli meillä on huoltovälistä, puhutaan Vitojen kohdalla 40 000 kilometriä, Sprinteristä jopa 60 000 kilometriä ja kaikki palvelut, turvallisuus ennen kaikkea, mitä meidän autossa on, turvallisuus, sivutuuliassistentteja, vireystila-assistentteja, mitkä on vakiona ja totta kai lisävarusteina on sitten saatava kaistavahteja ja muita. Eli tämä koko paketti, mikä meillä on niin se on tällä hetkellä, niin mä näen, että ehdottomasti alan parasta. Jos me puhutaan uudesta Vitosta, niin täysin uusi neliveto pohjautuu henkilöautopuolelle, jolloin meidän jakosuhde vähän muuttuu. Ennen meillä oli 3.5-6.5 taakse ja nyt meillä on 4.5.5 ja koko nelivetotekniikka on täysin uusi. Toiseksi, mikä meillä on uutta, on uusi automaattivaihteisto. Ennen meillä oli 5 vaihteita, nyt meillä on 7 vaihteinen. Ja taas puhutaan siitä, että kulutus pienenee huomattavasti autossa tämän uuden vaihteiston myötä. Se henkilöautomaisuus, se hiljaisuus, mikä tässä on, ajotuntuma, niin se on semmoisen, mikä jokaisen pitää itse kokea, että se miten tämä ottaa erinäköiset esteet tiellä tai kuopat ja muut niin se miten se välittyy tänne ohjaamoon ja se hiljaisuus, niin se on jotain, mitä monet lyö jopa niin kuin ihan ällikällä, että voiko niin sanottu pakettiauto olla tätä nykyään näin hiljainen ja henkilöautomainen ajaa. No oikeastaan Viton sisätilat on muuttunut aivan täysin. Eli katsotaan me radiota, puhutaan me ilmastointilaitteista, muista vaihteen valitsimista tai mistä tahansa. Esimerkiksi automaattivaihteiston vaihdevipu on nykyään tässä ratin vieressä. Ratti on uudistunut, mittaristo on uudistunut, sähköt on uudistunut. Että kyllä tästä puhutaan siis täysin uudesta sisustuksesta. Penkit ovat muuttuneet, väliseinät on muuttunut, kaikki. Tämä ei puhuta mistään facelift-mallista, vaan tämä on ihan täysin uudistunut kaikella tavalla. Puhutaan esimerkiksi pakettiautojen markkinaosuudesta, niin kyllä me ehdottomasti halutaan haastaa kilpailijat Ford ja Volkswagen tällä hetkellä, että sanotaan näin, että ne on korkeat.